Cova. Kuka siellä Saurissa oli? Missä Reino? Takataka. Ei, Spike oli tuolla. Mikä vi ottaa se? Siellä oli Jesse. Ei oo, mä tapoin sen. Siellä ei ollut enää kuin toi Reino. Mä tapoin kolme. Kukaan ei tullu edes sinne kattoille, kun mä sanoin, että siellä on Spike. Spike planted. Mä olin jo kuollut. Koska mä ambushaan ton jetinkin tossa välissä. I was a dead. A dead too. Missä niitten viides oli? Kuka edes on niitten viides? Sova. Sekä se oli. Tässä. Voit mennä ruusutunne ylös. Mä voin laittaa tää vaata, koska mä en tarve enää. No. Hello. Hello, hello. Hello. Tuli kari. Pipel papel. Meillä on joku. Midissäkin joku. I win again. Miten mitä vittu? Ops, toi vähän. Toi vähän myös ei saa se vielä. Se ampuu mua ja sitten ei. My ult's not ready. Aha, mä luulin, että mulla ulti. Ei ollutkaan. Mä olen menossa tänne. Aha. Jota 18 jättii. Onks sun vaan pistooli? Joo. Mä suin ampua sitä pistoolilta, se oli 118. I didn't know. It helps with accuracy. That's a good spot. Toi Omen vaavetta feidin vierestä on meidän feidin vieressä. Oho, ei ole se on feidin, eli tuon feidin vieressä. Ja tää on, tää nää kykkittää. Ampu sitä ja sit vaan teki jotain muuta. Ei ole tehnyt mitään, se ei vaan takkaa, mutta sit vaan ampu jotain muut jossain muualla. Se on sen vieressä. A. B. Mä onkin ton B. Vittu. Spike down B. Elbowsa. One enemy remaining. Missä se ei jätti, onko sitä nähty? Ei mitään. Idea. No, pystytkö sä ruusu sieltä turvaa mun selusta, niin mun ei tarvitse katsoa sinne enää. Joo. Mä yritän. Anois näet. Joo. Mä koen aika nopeas. Se pääsee sieltä. Ei vittu, mä en kattonu yhtään. Mitä yhtään huomioon? Onks se jotain kivoi? En, Marsali. Otin tän Vandalin. Nois. Tää voitko mennä pelaa tämän LAN raidissa? Otetaanko risti tuli? Okay. Sit... No okei, okay, on niillä kyllä aika paljon rahaa. Niin saattaa olla oppi tuolla jetille. Get out of my way.
Ok. Oh, I don't think so. Spike down B. One enemy remaining. Window? Mikä toi se on? On se window. Kuka? Weapon choice. It is so personal, no? You pick a gun and it tells me who you are. Kolo! A gift. Nyt se menee alle. Mä en. Mä oon vaikka vappu ostaa, tai toustin voi vaikka ostaa. Niinku tää on mun ase. Mun kansiruusu pysyis siinä niinku seinäs kiinni. Ja sit mun kansi ottaa tää. Kato, se kurkkaa mua, niin sä näet sen. A. Saat B:llä, onks se B? Ei ku A, B:lle mitään. No ei täälläkään on. No, mä näen silmän. Spike down A. Who's next? Spike planted. Sorry, bro. One enemy remaining. Mä menen defuseen. Ko. Merci. Täällä on vappu vandali. Mä oon paikilla. Ghost. Haluuks joku vandalin? Haluuks toistinen vandali? Mulla on nyt tää. No okei, okay, no minä ostan abilite ja toivon, että kuolen. What? Mä oisin ostanut opin. Mä voin kato. Ei tarvi enää, mä ostin abilitein. Maks enää niitä myydä. Siihen kun sä ajattelet jää. That's a good spot. Art 1. Aha, ok. Se on. Yeah, feeling there on E. The hunt begins. Spike planted. Chamber on teleportissa. Tulee meidän takaa. Ei kun joru. Se vaan täällä. Vähän hakee sitä sovaa. Last player standing. 40 settiä. Ai saada sun päähän. Jep, muakin. As much as this world hurt me, it's mine. And I will kill to defend it. Gotta go! Gotta go! Sä oot on sti lights here. That works. Tausta räänti alkaa. Kerto. Mitä? Roundi alkaa. B. B? Hää kyllä ammutaan. Okay, oh my fucking god. Okei, Reina tulee V-longista. V on ainakin 2-3. Ainakin 2. Ainakin 2. Enemy B. Hei. Näikö sä ton? Next. Sovakin on alla. Kyllä Sova ja... Sovakin on alla. Last player standing. Voi pylly kakkeli. My ult's not ready. Not your best. Missä ne oli? Reina B:llä. Jaru on jossain huudella. No nyt se oli siinä alapuolella. Se oli tässä. Kuulosti ihan siinä. Niin mä luulen, että se oli siinä. Niinku ihan... Niinku sun alla. Niinku tossa tai tossa.
Spike planted. Ihan sun alla. Vaan työllä. Kun ase pussaa mua, niin mä voin kyllä pitää täällä asennossa. Mä en usko, että se kyllä jaksaa odottaa. Sä skouppailet sinne silleen, että sä näyt kokonaan täällä alle. No mä vaan yritän peittää sitä, se ampuisikin mua. Mä oikein vitti mennä tuonne spawniin, mutta tässäkin tossa. One enemy remaining. Pystyykö joku ostaa tuolla vallaks mä laitan? I can buy for you, my treat. Toi haluu toi fade. Mulla on seuraava kerran. No oisko toi fade vaikka haluta? Ehkä se ei haluu. No ei se tietenkään haluu. Se on perseestä. Sillä on nyt vittu heavy shield ja ghost. Mennään täällä. Tuuks mä sinne? Täyttääks ne mua apua? Okei, okay, joo, kolme. Kaikki. Joo, kolme. Mä näin. Mä tuun. Joo, mä voin katto windowi. Mä voin katto windowi. Fucking hell. 78 Reinaa ei hiilannu. Vai lähtiks ne menee? Joo, vaihto. Vaihto, joo. Saitilla joku. B-saitilla. B? Täällä laillakin ammutaan. Mm. Joo, se tappo tonne. Paikan B-llä. Tuut vaan tänne takas B-lle. Älä, miksi sä pussaat sinne? Sova on täällä, eiku. Niin, mutta kun Spike on B-llä, niin turha lähtee pushaa sinne A-lle kuolemaan. Se on kaikista lyhyin reitti. Okei, Jetki oli A-lla. Se meni sitten teleportista. No, sovaa nyt saitilla. Voit vaan juosta. 10 seconds left. Spike planted. Missasin mun shotit tohon sovaan. Se tietää, että sä oot tää. Oisit ultannut ennen kuin teet mitään tommosia sneaky peeki. Ois ollut enemmän healthia. Ois ollut vielä se, että ne ei tiedä, missä sä tuut. Kyllähän ties, ne kuulis sen teleportin. No joo. Niin, mutta sä sun lähtee kiertämään. Mene päin, kun mikä nyt toi meitä peli tohon? Okei, noin. Oh, sova. Peellä on ainakin Omen. Joku muukin. Okei, okay, tullaan. Oli kaksi eri asetta. Joo. Täällä oli ainakin sova aalla. Joka on midis. Jep. Ai nyt ruusu. Ottaa kuolla. Vittu. Se on 11 treenaa. Ja se on merkitys maailmasta pää. No ei näköjään. Aalla jetti. Omen kuoli aalle. Spike on aalla. Hyrvän naamaan. One enemy remaining. Spike maassa. Tämä on täällä välissä. Ais. Nice. Hyvää työtä. Spike is safe. Hei, mä en ehtinyt hakea asetta, voi vittu.
Kuka heitti mulle opin? Mä heitin sulle opin. Okei, kiitos. Operator. Operatoria! Kivasti katkes tois. Mä kuulin vähän, et sieltä jatkois huutamista. Mitä sä huuit? Mä kuulin vaan O-reiter. Operator. Who's next? No voi vittu. Mä oon omenoista. En mä ehkä omenoista mitään saa. Teleportti varmaan missä menee joku. Pushing. Tervetuloa. Jaa. Vittuu, 120. Vasta tulee sieltä sun oikeet. Hei, se ei eki! Oppi on niin hidas! Hyvä. Joru on tosi. Se spawni suunnassa ainakin tappoi, mut meni varmaan toweriin. Joru on tosi. Otti oppi, sotti mun opi. 120! Bad way to go. I'm poor. Very poor. Joo, mä voin ostaa sulle, mä en tarvi ostaa oppiin, mä voin kyllä ostaa sullekin. Need a drop! Yeah. Lemon, thanks! A gift! Edisi joku sprayer. Mitä helvettiä? Se tappoi minut. Päähän. Se oli parempi crosshair placement kuin mulla. Vaikka mä olin sitä 3 kertaa. Jaha. Eiku A, se olikin toi fade. A. Joo. Spike planted. Siellä on siellä vasen, just siellä. Joku. Täällä oli Reina. 120 pitun Reinaa, saatana. Mäkin ammuin 120. Aha. Et silleen miten se hiilaa? 100 sen? Täyteen. Last round before the switch. Entä mitä siinä on? Spend every sing. Mä oon 120 paljon sieltä ja sieltä. Ei pitäisi jäädä yhtään. Mut se saa overhealin. Se saa shieldetkin. Niin saako se healtit, että sen overshieldin täyteen? Joo. Ei kun en mä tiedä. Et se niinku hiilais niinku 70 healia ja vielä siihen vielä päälle vielä niinku 50 sitä overhealia. En ole perehtynyt tosiaan. B-s kuuluu jotain ääniä. Joo, alki. Ola oli sova. B-llä on kyllä jotain. Myös Joru on. Mä pelästyin tota jettiä. On A-llä. Kaikki on A. Spike down A. They will cower. The hunt begins. Okay. Reina tulee täältä. Yep. Okei, okay, ne lähti ehkä takas. One enemy remaining. I have spike. Spike down B. Joo, okei. Okay. Reina, nyt niissä tiedät. Last player standing. Vittu! Oliko se ruusu parempi ase? 40. Kato nopea oikealle. Miksi sä kato oikealle? No, miksi se oli miksi siellä? Se kattois, kun se tietää, tiedän, missä se on okay. Kuoli just tuolla. Okei, okay. Okay, se tulee todennäköisesti spawnista. Mut 30 seconds silloin left. Tuli niin paljon aikaa, että se voi tulla mistä vaan. Tuolta. Clutch! Oh. Vittu. On vada. Hyvä yritys. Switching sides. Meidän bussi. Paljon me ollaan häviöillä? No ei edes paljon. Ei niin, eiku 2
Mä oon täällä puolella. Mä tuo toisella puolella. Eihinköhän mä sinne. Ei. Katsotaan. No prisoners. Mihin mennään? Ahaa! Mä mukaan en osunut mun tokaa shottia siihen. Jetti oli ainakin B-midis. No, midis. Tässä on oikein midi. Voi kyrpä. Meidän spawnista tuli joku. Aiks mä tänne sisään se? Joo, kunhan sä laitat sen vaan johonkin. Kas se joru aika lähellä. Lataa. Kuka sun oikealta? One enemy remaining. Last player standing. Teekö se miksi ampui siihen laatikkoon? No. No koska kaikki se näki sut se joru. Ja et vaihtanut paikkaa. Ei sillä ollut kyllä merkitys, koska ei se tehnyt muhun yhtään damaa. Ei niin, mutta se tiesi, missä sä olit. Niin. sen takia se kääntyi heti suun päin, se ampui sut ennen kuin se ei sampuu. Niin. No se. Ai, mun ei tarvitse enää tänne, kun mä en. Jos ne ei osta täysiä sieltä, koska kellään niillä. No on varaa, mut sit ne saa vaan kun pistoolin. Sit mun pitäis voittaa tällä aseella. Siellä takana, backside. One enemy remaining. Joku mä olisin kuullut kun tää. Eiks kellään oo mitään isoja aseita? Ei. Haluatko joku spektren? Ei kiitos. Mä kuulin tän vielä. Mä oon ostaa pelkän sheriffin. Miks? Mä olisin harjoitellut mun sheriffin. Ja varmaan siinä oikealla sen boksin takana. Sova aalla. Varmaan se ei ampunut. Joku meni teleportissa. Sori, jätti. Fucking joru, fucking perse teleporttas tonne. Spike is down. No fuck. Spike down B. That's the same last time. Yeah. I got Spike. No, menkää. Reloading. Tu. Meillä on joku kilpailu. Aha, mä tiedän enää. Nyt saitte jo enää kyllä. Joo, tuolla
Sova Tower. One enemy remaining. Reina ei mitään haju. No se oli B:llä. Miten se tuli noin matalalla? Oi tähtäin. Aika lyhyt matka. Mä tein sitä 114. Nyt se hiilas siitä. Ah. Okay. Fight till the end. No joo, muuten se olisiko kuollut, koska mä tein 72. I have no money. Okay. En mä kyllä saa siltikään sitä ostettu. Vaikka myisin tää opio. Ei riitä. Näyttää 800. Tavapun. Vaaleanpunaisen klassikin, niin mua ois vähän viihdyttänyt. Joo, voin edes kuvitella, et mä oon se. Spike is down. Spike down, B. Ai saatana. No niin loppi taas. Joudun teleporttaisi johonkin tähän vasemmalle. Tai se oli feikki. Still in sight. Se tulee oikeelta. Just kun mä en enää kattonut sinne. Sillä on parempi ase. Sillä on Phantom. Reloading. Lataa ees sit tois sinne sieltä halstasta. Tulee sieltä. Pieni kuule. Pathetic. Towerissa. Oppi taisi olla. One enemy remaining. Taisi hyppää alla. Ei mikään kiire. Mä kuolee tänne. Juotte! I'm over them. Go, go, go! Mä tein tuolla roundilla damakea kaikkiin. Hyvä teiltä. Mä en tehnyt mitään muuta kuin kuolla. Tapoin kolme. Sulla ei ole edes asetta. Ja joku kyllä pelasti, mutta mä menisin kuolla. Se oli tos Tiina. Voi vittu. Thanks. Cutting their vision. Takana, takana, takana! Se teki ne mulle jo kaksi kertaa, sit se vetää sen niin pitkälle, et sitten tota... Sitä ei kuule. Aa, se on tuolla! Mä en tiedä, että tohon pääsee, mutta Omen pääsee. Joo, ja varmaan Jettikin pääsee. Joo. Ja Chamber. Onks tää tässä teleportissa? Teleportissa on joku vissi. Okei, kuolenks mä? Kurkatkaa, N, Y, T, One enemy remaining. Se ampui just ability. We really need to go there. No. Mikä takaisin, midin kautta takaisin. 30 seconds left.
Nyt ei vaan oo meni. Teleportta. Tower. Aa, mä näin sen. Hyvä ruusu. Tutti chapee! Ei, mulla kohdalla. Mun ammukset loppu kesken. Oh no. Hän ei voi laittaa kolon. Eikö? Mä se menee yhdeksi tuolta. Laita! Se näkyy tuolla takana! Katso tuota. Oh, mitä sen naamalle tapaa? Eikö? Täällä on tällainen joki. Uimaa. Näyttäis sen vesi vesivirtas. Get out of my way! Ai virtas. Siis sillekin liikku. Okei. Okay. Okay, he nyt ulttaa kaikki. Ai vittu. Noni. Kurkkaa. Kiitos. Oh no! Siinä on joku 100 ulttia. Ja ability ja kaikkea. Se on oikeesti teleportaus. Miten vitus mä en osunut? I don't know. One enemy remaining. Okay. Hyvä työtä. Trust me, they will make mistakes. When they do, take advantage. To my oldest. Ostaa koko ääntoon. Ison aseen pienet sieltä, se kuolee. No ei se nyt ole kuollut yhtään sen enempää kuin ruuskaa. Hei! Kuitenkin, sillä on samat kuin sulla. Oliko siellä joku? Okay. Joku. Tää on vaan ulti-orbi, Ruusu. Mulla on täynnä ulti. No, käytä sitä ulti joskus. Oho. Koska muuten käy näin. Joku te... Mitä tää feidi tekee? Joko se kattoo mun taakse, joko se kattoo tänne mun vasemmalle. Jonnekin sen pitää kattoo. Tämmönen jatkuva pyöriminen. Tosi vaikee pelaa tommosen kanssa. Se oli aivan oppi. The MVP is mine. Mut se oli headshot. I have very much money. Very much money. I got 3 monies. 3 monies. Olkaa hyvä. Kiitos. Kaunis laulu. Munkin teki mieleen. Aha. Joo, mä en tiedä miksi mä ammuin sitä. Mä oon ammuttunut aika paljon päähän. Teleportte. Anteeksi, miten se mukaan ampuu noin nopeen tulee? Standing. Ai se oli se TikTok, kun se kuului meillekin! Avasin tota... Mitä vittu?
Does anyone have funds? Okay. Mä ajattelin, että se oli toi Fade, joka sanoi toinen voice. Jep, mä ajattelin ihan samaa. Se oli mun TikTokille, joka aukesi tosti sit se tuleva embarrassing. Heittääkö Trigon dartin? Mä en heitäkään. Hyllyn tapettua. Se on vaan pylly. Ros. Mitä? Ros paikka. Ai! Penkkiä perseeseen, eli siis perseeseen. No voi vittu! Spike down A. Se oli sit just siinä. Voi, se oli juuri siinä sitten, vittu, mihin minä menin. Se oli kyykys siinä silleen nolon näköisenä. Ihan väsyneitä koiria, kun mä treenasin ja niitä piti riehua. Tulee drone. Niin tulee. Mä sniikkailen täällä, älkää tulla tänne. Mä lähden ottaa sitä jorua. Se kuitenkin flänkkäilee täällä jossain. Aha. Just. Mä en flänkää. Okei. Reina oli tossa takana, mutta se meni elbowhun. Mä luulen, että tulee jo alle. No Joru hengaili siellä towerissa. Vittu feili. Who's next? They are so dead. Länttää, perkelee! Oliko se tuolla tuo niinku Pavnin puolella? Mitä? Mä en tiedä missä vaan. No ihan kun se ampuu jonnekin ne tarttee. Mistä niitä tulee? Aa, tuolla. Attackers win. Okay, time for coffee. My treat. Uff. Kuka pelaa ja peli? Onks se pelissä? Onks keko ees täällä? Onks keko täällä? On. Mitä? Ei, mapul on korkeampi asias. What a poop head. Mun pitää vaihtaa tiili, koska mulla on kaikki challengeit tehty. Mun pitää ostaa vielä 4 asetta.